Dokki oli... No, koska rakennan tappaa kaikki. Ai vittu, missä? No, mä tos kaikkia tämän kerran tappaa. Ehi! Oma tappo! Me kans just saanu! Tulee tosta katosta. Enemy drone dropping for scan. Tää tulee niitä kaks tyyppiä, tulee ihan yläkiosia. Tällä kertaa tunneli hyvä, plus kaks tyyppiä. Missä meni Ansa? Ei mikä... Siis Ansa? No. Oi joo. Ihan tosta tasa teille tuli. Tää ollas se siellä. Onks se kilpityyppi? Mahamu. Ei kun peä. Ammu sika. Siellä läpis. Sieltä riihistä. Sieltä riihistä, riihistä, riihistä. Täytti jo pahalta. Niin näet. Tuo ampuu niin hitaasti tuo haudi. Hienosti osuittu. Noin! Ensin lennosta ammui. Pärri! Tuolla on yksi. Tulee tänne, tänne, tänne. Hyvä, kukkaata passee, passee! Monta niitä on? Kaks on siinä, huone. Ai, ai. Ei se kaistunut. Ei se kaistunut. Toinen pakko oli se lattia, toinen pakko oli lattia. Molemmat pakko oli pommin takaa. Tää on misäkkiä kirjassa sisälle, sisälle kattomaan. Ootaan tuu! Juoksi ulkopuolelle. Mikä on se vielä? Koska osaa. Tulee varmaan takaisin keissä. Tossahan on drone. Oma on keississä. Ha! No. Koskahan tappaa. Yeah. Hän pelotti taas ammuskella, kun tuo termiitti pyörii ympyrällä viehässä. Sepäs se. One is injured. Oh, okay, let's push go back. Aika helvetin tehokas hyökkäys on nyt. Nyt oli kyllä täydellinen.